Kamppaileks yhä suomen kielen kanssa? Ootko opiskellut suomea vuoden, 2 tai n vuotta, mut et silti ymmärrä mitä suomalaiset sanoo? Jos kyllä, niin oot varmaan huomioinut, että suomalaiset puhuu yhtä ja kirjoittaa toista, eiks niin? Se suomen kieli, jota opitaan luokassa, esiintyykö sitä oikeasti muualla kuin sanomalehdissä, kirjoissa tai uutisissa, puhuuks kukaan suomalainen niin päivittäisessä elämässä? Tai lähettääks joku suomalainen sellaisia tekstareita? Tai postaaks joku someensa niin? Ymmärrät varmaan nyt, että puhekielellä ja kirjoitetulla tekstillä on valtava ero. Joten älä enää jääräpäisesti opiskele kielioppia, vaan aloita puhekielen harjoittelu yhdessä nyt.